Hei! Esittelen seuraavassa, kuinka onnistuu.fi-palvelussa voidaan lähettää, vastaanottaa ja allekirjoittaa sopimuksia sähköisesti. Koska olen jo rekisteröitynyt palveluun, kirjannut palvelun sisään käyttäen käyttäjätunnusta ja salasanaa. Täällä voin siis kutsua muita osapuolia allekirjoittamaan sopimuksia, varastoida kaikki sopimukseni sähköisesti ja myös allekirjoittaa monta sopimusta yhdellä kertaa. Katsotaan siis seuraavaksi, kuinka allekirjoituskutsun lähettäminen tapahtuu. Ensimmäiseksi valitsen tiedoston, jonka haluan lähettää. Tässä on se tiedosto, jonka haluan siis lähettää. Sitten vain lisään dokumentin nimen ja ne termit, joilla myöhemmin osaan hakea sopimusta arkistosta. Esimerkiksi näin. Tämän jälkeen vielä valitsen, allekirjoitanko dokumentin itse ja vaaditaanko allekirjoitusjärjestys. Eli siis kuka allekirjoittaisi ensimmäisenä, kuka sen jälkeen ja niin edelleen. Tässä tapauksessa en itse allekirjoita sopimusta. Sen allekirjoittaa ainoastaan Jaakko Virtanen, jolle lähetän oheisen viestin. Painan vielä lisää allekirjoittajanappia ja Jaakon nimi siirtyy automaattisesti allekirjoituslistaan. Nyt kaikki on valmista ja lisään dokumentin kutsukoriin. Siellä ensimmäinen kutsu on. Nyt voisin lähteä tekemään seuraavan kutsun, jos minulla olisi monta sopimusta lähetettäväksi. Ja tämän jälkeen vain lähetän kutsun vastaanottajalle. Minä olen sitten se Virtasen Jaakko. Sain kutsun Antilta allekirjoittaa sopimuksen. Menen vain tuota linkkiä pitkin palvelun sisälle ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Nyt syötän vielä dokumenttitunnuksen ja näen allekirjoittavan dokumentin etukäteen. Täällä voin esikatsella sopimusta, ladata sen omalle tietokoneelle, lähettää kommentteja lähettäjälle, mutta tässä tapauksessa mennään suoraan allekirjoittamaan. Eli ensin minut tunnistetaan. Annan henkilötunnukseni ja sen jälkeen siirryn tässä tapauksessa mobiilivarmenteeseen. Nyt annan puhelinnumeroni ja painan jatkan nappia. Kännykkääni tulee pyyntö tunnistautua. Annan kiinteän PIN-koodini ja hyväksyn sen. Mobiilioperaattorini on tunnistanut minut ja painan vielä hyväksyn nappia. Siirryn takaisin onnistuu.fi-palveluun, jossa painan vielä allekirjoita nappia. Jo oli todella helppo tapa allekirjoittaa sopimus ja nopea. Soita meille ja kysy lisää. Me kerromme mielellämme, kuinka sopimusten lähettäminen on todella helppoa.